Unelmointi ei tarkoita meille vain uskon syttymistä ihmeisiin. Se on liekki, jonka puhallamme henkiin yhdessä. Se on vapautta ja iloa, minkä voimme tuntea ystävien ympärillä. Tiedämme, että rohkeus ja usko itseen tulevat kantamaan pitkälle. Herätämme unelmamme henkiin ja nostamme toisemme kohti rajattomia korkeuksia. Tiedämme, ettei mikään huippu ole tavoittamaton, jos kiipeämme sinne yhdessä.